saman tien, kun kerran lähdetään menemään. Niin. No niin, voidaan heittää kaikki muut otokset hukkaan sitten tämän jälkeen. Niin voidaan. Nyt on tarkkana! Joo, nyt pysy tarkkana. Tulee tärkeä juttu. Episodi 3, jakso 3, uusinta otto numero 1. Tässä pitäisi olla nyt mikrofonikin päällä näin, kun tästä vähän hiplailee, niin rahisee kivasti. Jakso 3, uusinta otto 2. Puhutaan työlajeista. Hei! Se meni hyvin. Se meni hyvin tähän niin progression nähden nyt. Joo, kyllä. Terve, mä oon Antti. Mä oon Jani. Ja tämä on paras testauskurssi ikinä. Jakso 4, osa 1, otto 1. Mitenkäs tää nyt sitten, kun mä tästä naksautan tän, niin kuuluukohan se riittävästi? Tämä varmaan kuuluu riittävästi. Sovitaan niin. No niin, mistäs me puhutaan tänään? Terve! Hei. Terve! Terve! Hei! Moro! Hyvää päivää! Moi! How you doing? How are you doing? No niin, hei! Hei! Se meni sille hyvin synkassa sille jäi, sarjassa. Aina se menee. Pitääkö tehdä sitä se liike? Onko se vanha? Hei! Tästä tulee tosi hyvä. Hei! Hitsi alkaa sujumaan jo hyvin. Kyllä se pikkuhiljaa. Aivan jännä, että harjoittelu tekee mestari. Harjoittelu tekee mestari.